7 yhteispisteet, aloitti kautensa komeasti, vahva hyppääjä ja myös nyt vahvasti tuossa omassa tulkinnassaan edistynyt. Vivekalla on ensimmäisenä kolmoislutsi, kolmoistulppi yhdistelmä. Toivotaan, oi, harmittava horjahdus tuossa alastulossa, jolloin toinen hyppy jää vielä tekemättä. Kolmoisflippi ja siihen onneksi tuo yhdistelmäpaikan paikkaaminen, mutta harmittava, kun tuo ensimmäinen hyppyyhdistelmä on niin loistava onnistuessaan. Luistelee hyvin huolellisesti nämä askelsarjan käännökset, antaa kaarelle tilaa. Hyvät puhtaat käännökset askelsarjassa. Kaksoisaksel. Ihanaa, että hän sai puristettua tuon. Se vähän lipsahti tuo lähtökaari onneksi ja virhettä. Viimeinen taivutuspiruetti, joka päättyy hienoon Vilmaniin. Näin Viveca Lindfors, joka joutui hieman taistelemaan.